Nyt hei. Kala. Ei vittu, nyt on riitti. Kela on nopea. Se kumpi menee alhaalta, niin Kela on nopea. Niin Sami, kelapa nopea. No älä sä sit kelaa. Joo, varmaan meni. Mä haluan tehdä pohjaa tuolla. Missä se vaan pitäis mennä tonne toiselle puolelle. Sinne missä me oltiin äsken. Tai siis tohon rantaan. Niin, tonne kukkaniitylle. Joo. Leksa, jos sä oot siellä, niin heitä vittu sinne päin. En mä voi heittää tuolla. Tonne päin. Siinä on Olavi kalat. Niin, mutta menkää te vähän sinne päin. Mä en voi heittää tästä mihinkään muualle kuin eteenpäin. Kiinni. Oh. Ai on. Varma tuli. No. En mä pysty lopettamaan tässä kalaa. Taas kalon kiinni. Anka. Kova. Oh, man, you got. Tosi pieni, se on pikkunen. No ei toi nyt paljon pienempi kuin ne muut. Haluutko tää? Toi on aika paljon pienempi. Se näyttää kyllä paljon pienemmältä. Oh. Vitun pieni. Toi on vitun pieni. Mones toi oli tänään? Toinen. Siis tänään. Mä oon ottanut 2 kamikaasta neokaa. 2. Toi kaveri on joka on pyörinyt 3 kertaa varmaan jokaisen kerran. Sama on ottanut meille kaikki. Toi ihan salee se sama. Kunnan nälkäinen. No safka on safka. Mitä ei voi oppia vittu? Vittu silmä. Ei noilla ole aivan. Niin ja Olavi ei oo saanut vieläkään yhtäkään. Mulla on tässä. Mitä vittua varmaan Samille? Ei vaan, Olavi kysyy, että kenen kanssa risti jompaa. Niin, miten niin varmaan Samille? Risti, meillä tippu vierekkäin. Miksi sä syytät mua heti? Mä sanoin varmaan Samilla. Älä tuu. Joo, tälläkin sanoi ihan hiljaa, vittu kun toi Sami heittelee. Niin. Joo, vittu suolaa sinä vittu. Vittu mekin se on vittu. Onks sul megistä? Ei aina. Mä menin lautalla. Ei, sama vähän. Ihan vähän Mä olin vaan. siellä lautalla kun tultiin. Nyt mä vedän siineriin. Aa. Sidukkaa. Mä äijän kesken. No niin, Olavikin saa. Kelaa Olavi. Jala on vaan, se on niin pieni. Hei. No on se sama kaveri. Ai karkas. Kyllä toi on iso. Oho. Haluatko säkki laittaa matala? Mä en halua tappaa ketään. En mä oikein tätä halua. Näytiinkö tulla sitä? No jos jaksa, ei enää. Mitä läpyin oli? Lyö kunnolla. Kun on sinne meni silmä. Meni vittu silmä ja jikikin vittu. Eikö saanut Olavi? Ei karkas. Sun pitää nopeammin. Olavi, sit kun se tulee, nykäset tälleen. Sit voi kelaa, kun toi on ahven, toi on pikkukala, ei sit tarvii väsyttää. No mut vittu, sinne meni jiki. Meni kikipakka. Ei toi sillä ainakaan ui enää. Mitä näykkäskö kun se menikö tuossa lyönnissä? Meni varmaan lyönnissä. On mulla toi. Tää puhutaan paskaa sun. Tää ollaan sun digibokseissa. Ei ne nyt oo free. Paljon ei halua. Menee viimeinen onne ikinä. Omalla laatikolla olen.
Tätä Olavin. Kyllä vaikka niistä on vaikka. Oliko se hyvä koko? Vähän pienempi kuin muut. Oli kolmas. Joo. Ollaan kakkonen kolmas. Kyllä pitää vielä saada. Joo, siirrytäänkö tonne? Ei mulla ottaa. Tosta laitoille tosta löydä. No voi kyllä sen. Voin sanoa, että mä enää ikinä en mihinkään vitu ruohalla kanassa kalaa. Mä oon tästä paljon miksi. Ajakin tois. Toinen. Voi nostaa ja hyvä jysi. Mä voin kyllä sun virvelle ottaa ja tulla kisaan. Jos sä oot liian nössö lähteä tohon. Gotta catch a fish. I can't try. Joo. Olavi on spoteilla, mutta Olavi ei saa kalaa. Oli kiinni. Oli. Joo, mut perus. Pitää ruvani kun nopeaa. Joo. Mulla kiinni, mulla seisoo. Mitä tehdä? Oho, ei nappas ankaria. Joo. Tää on hyvä koska tässä on niinku semmoista hyvää vettä, että ei oo levää, ei oo mitään paljon. Mut tulee kaloja. Tuosta rannalta kun heitti ne. Rar. Rar. Miksi? Kirjoitti nyt oikein. Tää on desolate. Ui, Lassi! Lassi. Äijä oli menossa veteen. Toi oli lähellä. Kato äijällä. Oli vitun kallisin. Oli vitun kallisin. Ai se on vaikka. Ei oo saanut naaraa. Äijät ois saanut ihan siitä hyvästä, että vähän isommasta kääkkiä sitten. Mitä sulla on? Mä sitten varmaan juossut tonne. Hyppänyt sota palasta. Nyt se on suunnut saaren ympäri. Nyt on muuten kala. Nyt sä tiedät, oli niin hyvä. Mihin Olavi hävisi? Meni kutelle. Masentu. Meni itkeä tonne puskaan. Mulla pitää hyviä kaloja. Hei, tossa teille varsakitti. Varsakitti sillalla, varsakitti sillalla. Mikä? Mikä kala niin? Onko? 19. Metsikin vois kysyä. No niin. Joo, miksi haet tommosia shotteja? Sä tiedät tuolla ei oo mitään. Mulla on tää Olavi ikinä, se ei saanut mitään. Ai oo? Kato kun mä nostan. No perus setteri. Eik näitä? Katsot sä, että uikseen syvin. Ui, kyllä. Mitä sä siellä puskastus teit? Mitä mitään huumausainetta käyttelet? Kyllä huumausainetta on laittu. Mitään joo, ei. Tää on se vitu hotspot. Oo. No niille on vaihdattu kohta, toi ei oo se paikka. Älä nyt väärinkäytetä. Tos missä Sami väärinkäytetä. Ja siitä mä sain kans 2. Tästä mä oon ottanut 3. Niin kyllä mä seison nyt tässä. Mutta varmaan kohta lähtee ikivaihtoon. Vaihan vähän isompaa, et sais vähän isompaa. Nyt se on Olavin reppu, että on sateenvarjoa. Joo, mä voin käydä nakkamassa. Tää reppu on daman kyllä. Jäkki haluaisi heittää? Vois kohta. Joo, sä voit heittää nyt, mä voin silloin. Joo, me ollaan vlogissa. Mikä? Me ollaan vlogissa. Taira. Noniin. Tää on heittänyt. Ei tälleen perus. Ottaa tän tähän. Avaa tän. Ei mitään. Nyt on lappi sit. Niin. Ja 5 minuutin sitten kun laitat niinku tälleen. Se on ihan snappi.
vaikka johonkin lähelle. Ollaan yhden sormen. No ei ihan. Kyllä se ei mitään. Nyt on vapaa. Onko tää vähän liian huukupiikka? Tippaa lukitse. Kalamarkkat! Laita mulle kalottaa. Kelaa näin. Sit kun tuntuu tärppiin, niin mikä se on vähän kelaa rantaa. Jos näkee siimat, jos se on löysä, älä päästä liian löysä sitä. Annat muuta laulua. Periaatteessa vois vaan kelaa. Joo, tai sit mä teen itse silleen, että mä vedän tälleen. Vapaa just tolleen ja sit kelaa. Just se ruskea on. Ohjaa liian iso lähtö. Tää on Saskan lopetti tää. On tsekki heittänyt. Mä olin verätin. Ei Jari. Tsekki kanssa käsikin. Sama video. Hei! Aika puukot Okei. Oi, kato tää on ihan. Vapauta sitä vähän. Joo. Laita kiinni. Ja sit kelaa. Tää levan murikkaa. Onks jonkun ottaa? Kyllä se löytää ylimääräistä. Tai sitten noita mitä on monta samaa. Vittu kun mä en tommosia kirjoittaa. Tommonen. Onko oranssi? Mutta ainakin toisen niistä, mitä teillä molemmissa oli olevissa. Joo, Olavi antaa sen vaikka. Menikö sulla vai veto? Häh? Jääks pohjaa?